Eli hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolestani. Olen Susanna Hoikkala ja työskentelen Lastensuojelun keskusliitossa erityisasiantuntijana. Ja mä ajattelin, että kuuluuko nyt? Nyt kuuluu, joo. Tuossa sanoin itse asiassa tälle tekniikkahenkilöllekin, että kyllä mun ääni kuuluu, mutta ilmeisesti ei siis kuulu. Eli aloitetaan alusta, eli hyvää aamupäivää kaikille ja olen Susanna Hoikkala, työskentelen Lastensuojelun keskusliitossa erityisasiantuntijana ja olen oikein kiitollinen tästä tilaisuudesta saada puhua tästä tärkeästä teemasta tänään ja myöskin osallistua teidän iltapäivän työskentelyyn ja kuulla vähän tarkemmin, että mitä Päijät-Hämeessä on menossa tämän LAPE-muutoshankkeen tiimoilta. Kotiin on aina tietyllä tavalla mukava tulla, eli lahtelaisena on tietysti suuri kunnia täällä Askon tiloissa puhua. Ja tämä mun puheenvuoro itse asiassa aika lailla täydentää tässä edellä kuultuja puheenvuoroja, eli tästä valtakunnallisesta mallinnuksesta Pia Erikssonin puheenvuoroa ja sitten Päijät-Hämeen Hykyn esittelyä, eli tavallaan mä koitan nyt vähän sitten hyppiä niiden asioiden yli, mitä tässä jo tuli esille aikaisemmissa puheenvuoroissa, koska olemme aikataulusta vähän jäljessä, mutta että tämä mun puheen sisältö oikeastaan koostuu näistä asioista, eli muutama sana sijaishuollon nykytilasta, ja sitten haluan muutaman sanan myöskin käyttää tähän lainsäädännön kehitykseen, koska nimenomaan nyt pyydetty tästä priorisoinnista puhumaan, sen jälkeen muutama sana ylipäänsä niin kuin muutosten arvioinnista ja sen jälkeen vielä sitten yleisempiä havaintoja sijaishuollosta, mukaan lukien tietysti perhehoito. Eli tässä muutama dia alkuun näitä tilastodioja, joissa tässä itse asiassa kahdessa eri diassa kuvataan perhehoidon, laitoshoidon, ammatillisen perhekotihoidon ja muun sijoitusmuodon välisiä osuuksia ikäryhmissä 7-12 ja 13-15, ja olen ottanut nämä diat tähän mukaan ja aikaväliltä 2005-2015 ihan niin kuin konkretisoimaan sitä, mitä tietysti tällä perhehoidon priorisoinnilla on tavoiteltukin, eli perhehoidon osuuden lisäämistä. Nämä on tosiaan sellaisia dioja ja kuvia, jotka löytyy Lastensuojelun keskusliiton sivuilta, eli siellä on tehty yhteistyössä THL:n tilastoihmisten kanssa tällaisia vähän toisen näköisiä kuvia näistä valtakunnallisista luvuista kuin mitä yleensä saamme katsoa, mutta että nämä jo havainnollistaa sitä, että perhehoidon osuus on lisääntymään päin. Ja tässä sitten toinen tilastokuva osoittamaan tätä perhehoidon määrällistä kasvua kuusikkokuntien viime vuotta koskevasta raportista, ja tässä on tietysti nämä kustannusasiat mukana. Tuossa äskeisessä puheenvuorossa todettiin, että toinen henkilö puhuu koko ajan luvuista ja kustannuksista ja numeroista ja toinen sitten enemmän sisällöstä, niin tässä on nyt vähän yhdistetty molempia, eli näitä kuusikkokuntien määrällisiä ja sitten näitä kustannusosuuksia yhteen, ja niistä voidaan niin kuin havaita, että tuolta perhehoidon priorisoinnin jälkeen niin tämä perhehoidon osuus on kuitenkin kasvanut. No, Oulussa se muutos on ollut viime vuosina vähän tasaisempi, mutta että Ouluhan on alue ja kaupunki, missä perhehoitoa on perinteisesti toteutettu erittäin paljon. No, tässä vielä sitten, kun puhutaan näistä perhehoidon ylipäänsä tai sijaishuollon niin kuin tällaisen luonteen muuttumisesta, niin kiireelliset sijoituksethan on viime vuosina noussut aika paljonkin. Tosin viime vuosina saatu niitäkin vähän laskemaan, mutta että tässä on haluttu itse asiassa näissä kuvissa niin kuin korostaa sitä, että kuinka paljon nämä pienten lasten, eli 0-2-vuotiaiden lasten kiireellisten sijoitusten osuus on niin kuin kasvanut ihan älyttömän paljon perhehoidossa, ja myöskin sitten 7-12-vuotiaat on otettu tähän rinnalle. Eli tämä kuvio osoittaa myöskin sen, että vanhempia lapsiakin sijoitetaan kiireellisissä tilanteissa yhä enemmän perhehoitoon. Niitä murrosikäisiä, eli 13-17-vuotiaita tässä ei ole, mutta että ne löytyy myöskin sitten meidän nettisivuilta, mutta että siinä se määrällinen muutos ei ole niin konkreettinen kuin näissä kahdessa ikäryhmässä, ja sen takia olen halunnut ne tähän ottaa mukaan. No, tässä sitten vielä yksi tällainen käppyrä.
Eli tässä näkyy sitten näissä vastaavissa sijaishuoltomuodoissa sitten huostaanotettujen lasten ja tahdonvastaisten huostaanottojen sitten tilanne. Eli tavallaan tässä nyt ei niin järin suurta muutosta ole kuin esimerkiksi tuossa kiireellisten sijoitusten ikäluokkatarkastelussa, mutta että joka tapauksessa näkyy, että se perhehoidon osuuden lisääntyminen näissäkin ja se, että myöskin näissä tahdonvastaisissa huostaanotoissa perhehoidon osuus lisääntyy, niin on mun mielestä ihan tärkeä viesti siitä, että yksi argumentti, mikä tässä on ollut koko tämän sijaishuollon muuttumisen osalta on se, että sijaishuoltoon sijoitetaan entistä vaativahoitoisempia ja enemmän tukea tarvitsevia lapsia ja yhtenä tekijänä on pidetty yleisesti tätä niin kuin huostaanoton vastentahtoisuutta, eli tavallaan sen ajatellaan indikoivan jotakin sen sijaishuollon toteuttamiseen ja se, että myöskin tällaisia tahdonvastaisissa tilanteissa sijoitetaan lapsia enemmän perhehoitoon, niin se ainakin minulle henkilökohtaisesti kertoo siitä, että myöskin niin kuin perhehoitajat ja perhehoidon toteuttajat ovat vähän uusien asioiden äärellä tavallaan, että joutuvat niin kuin enemmän työssään myöskin ja arkisessa elämässään niin kuin huomioimaan sitten tämän tyyppisiä mahdollisia haasteita. Tämä dia olikin Pialla, eli hyppään tämän yli. Mutta että jos niin kuin mietitään tätä perhehoidon ja ylipäänsä sitten sijaishuollon kehittymistä, niin toki voidaan havaita tämä perhehoidon niin kuin moninaistuminen ja se osittain johtuu siitä, että lasten ja perheiden tarpeita, niiden on väitetty ainakin niin kuin muuttuneen. Tietysti se, että miten paljon ne nyt on muuttunut tässä vuosien aikana, niin on tietysti kysymys, mihin niin kuin entistä enemmän pitäisi tutkimuksellisesti päästä kiinni tavallaan, että sitä muutosta pystyttäisiin osoittamaan. Mutta että THL:n viimeaikaiset tutkimukset niin kuin antaa hyvin meille tietoa siitä, että minkälaisia asioita siellä sijoitettujen lasten ja perheiden taustalla on. No, samaan aikaan täytyy huomioida tämä, kun arvioidaan, että mikä on niin kuin perhehoidossa muuttunut, niin tavallaan tämä koko meidän palvelujärjestelmän muutos, eli ajatus siitä, että pyritään vastaamaan entistä varhaisemmassa vaiheessa kaikkien lasten ja perheiden tarpeisiin, niin se ilman muuta muuttaa koko järjestelmää ja rakennetta. Ja sitten myöskin tämä niin kuin sijoitukseen tulevien lasten ja perheiden näiden niin kuin lastensuojelun asiakkuuksien taustalla olevat uskonnolliset, etniset ja kulttuuriset tekijät. Eli kyllä uskallan väittää, että tässä maassa ollaan vähän uudenlaisten kysymysten äärellä näidenkin tekijöiden näkökulmasta. No, aikaisemmissa puheenvuoroissa viitattiinkin tähän lyhytaikaiseen ja pitkäaikaiseen ylipäänsä sijaishuoltotoimintaan ja tämä varmasti näkyy myös siellä perhehoidon kentällä ja haastaa perhehoitoa. Tukipalvelujen tarve ja määrä ovat tietenkin sellaisia asioita, mihin nykyään kiinnitetäänkin paljon enemmän huomiota kuin aikaisemmin. Mutta muutama sana sitten tästä lainsäädännön kehityksestä. Ihan kokosin tähän tällaista koontia siitä, että mihin tämä tavallaan tämä lastensuojelulain muuttaminen ja perhehoidon priorisointi lastensuojelulainsäädännössä jotenkin asettuu. Eli tavallaan tätä perhehoidon niin kuin tällaista valtakunnallista kehittämistä lähdettiin viemään niin kuin ministeriövetoisesti eteenpäin jo 2009 vuonna, jolloin STM asetti tällaisen kehittämistyöryhmän tekemään esityksiä perhehoitolainsäädännön muutostarpeista ja sitten valtakunnallisen toimintaohjelman toimeenpanosta. Ja tämän kehittämistyöryhmän väliraportti on julkaistu, mutta että sen jälkeen se työ ikään kuin vähän hautautui joiksikin vuosiksi. Ja sitten seuraavassa vaiheessa tuli todella tämä niin kuin lastensuojelulain 50 pykälän muutos, johon palaan kohta tarkemmin. No, perhehoitolaki, sitä koskeva hallituksen esitys annettiin vuonna 2014 ja laki tuli voimaan sitten 1.4.15. Ja perhehoitolakiin tehtiin aika nopealla aikataululla jo hyvinkin tärkeitä muutoksia. Seuraavana vuonna annettiin esitys ja se prosessi vietiin nopeasti maaliin, eli muutokset tuli voimaan jo 1.7.16.
Ja nyt sitten STM:ssä on myöskin työskennellyt työryhmä, missä on pohdittu paljon näitä perhehoidon laatuun liittyviä kysymyksiä. Ja tämän työryhmän yksi tuotos on tämä perhehoitolain toimeenpanon tuki, ja se on julkaistu tänä vuonna. Mutta että tämä priorisointi on varmasti teille kaikille tuttu, mistä tässä on kyse, mutta että sehän oli tosiaan tämä lastensuojelulain 50 pykälän muutos, johon lisättiin tämä erivärisellä oleva lause, eli laitoshuoltoa järjestetään, jos lapsen sijaishuoltoa ei voida järjestää lapsen edun mukaisesti riittävien tukitoimien avulla perhehoidossa tai muualla. Ja tämän tausta on tietysti poliittinen, niin kuin usein lainsäädännön taustat ovat, toki niin kuin käytännön tarpeista lähtöisin olevia lainsäädännön uudistuksia tehdään, mutta että tässä on hyvinkin vahvasti taustalla sitten pääministeri Matti Vanhasen toisen hallituksen ohjelma, eli tavallaan tämä perhehoitolainsäädännön uudistaminen ja myöskin omaishoidon vahvistaminen ja painopisteen siirtäminen perhehoitoon ja samalla perhehoidon laadun nostaminen. Ja siellä todetaan tämän lain perusteluissa, että tämä vuoden 2007 lastensuojelulain voimaantulo ja siinä uudelleen muotoiltu tämä 50 pykälä, mikä on sinällään äärimmäisen hyvä pykälä. Ajattelen, että se antaa hyvin välineitä arvioida sitä lapsen sijaishuoltopaikan tarvetta ja niitä tekijöitä, mitä tulisi ottaa huomioon. Mutta että siinä todetaan, että tavallaan se pykälä ei sellaisenaan ole lisännyt perhehoidon osuutta lastensuojelussa. No tietysti voi kysyä, että miten niin kuin lainsäädäntö sinällään muuttaa yhtään mitään. Että lainsäädäntöhän aina tarvitsee sitä toimeenpanoa ja tekijöitä, jotka soveltaa sitä lakia käytännössä, että eihän lainsäädäntö itsessään vielä takaa muutosta suuntaan eikä toiseen. Eli oikeustieteilijät puhuu paljon tällaisesta jäsennyksestä, että law in books ja law in action, eli tavallaan se, että mitä on kirjoitettuna ja mitä sitten tapahtuu elävässä elämässä, niin ne on tietysti parhaalla mahdollisella tavalla niin kuin toisiaan täydentäviä asioita, mutta tavallaan ei se laki itsessään vielä muutu toiminnaksi, ellei sitä toimeenpanna. Ja se, mikä tässä hallituksen esityksessä oli yksi keskeinen tekijä tällaisena ikään kuin lasten jaotteluperiaatteena, olen sitä kutsunut Michel Foucault'n työstä teoreettisia välineitä ammentavana tutkijana, niin tällaisena niin kuin jaotteluperiaatteena oli nämä rajoitustoimenpiteiden mahdollinen käyttö. Eli siinä vaiheessa, kun lasta ollaan sijoittamassa sijaishuoltoon ja oman kodin ulkopuolelle, niin tulee tietysti arvioida se tilanne, että onko mahdollisesti tarvetta käyttää lastensuojelulain mukaisia rajoitustoimenpiteitä. Kaikki, ketkä ovat olleet siinä prosessissa mukana, joko valmistelemassa näitä päätöksiä tai sitten toteuttamassa sijaishuoltoa, tietää, että aina siinä vaiheessa, kun valitaan lapsen sijaishuoltopaikkaa, niin kaikkea tietoa ei välttämättä ole käytössä ja siinä kohtaa ei välttämättä voida ennakoida ihan tarkkaan, että tuleeko olemaan jossakin vaiheessa lapsen elämää tarve käyttää rajoitustoimenpiteitä. Ja mun mielestä on äärimmäisen tärkeä kohta, ja me ollaan aika vähän mun mielestä Suomessa tästä vielä niin kuin puhuttu, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Teillä on varmasti käytännön työntekijöinä tästä paljon kattavampi kuva kuin minulla. Mutta samalla niin kun haluttiin vahvistaa perhehoitajien asemaa ja sitä kautta tukea myöskin perhehoidon saatavuutta ja sitten niin kun velvoittaa kuntia sijaishuollon rakenteen muuttamiseen. Ihan lyhyesti tässä sitten sosiaali- ja terveysvaliokunnan ajatuksia niin kun, siitä, että mitä tai heidän niin kuin vastaus tähän hallituksen esitykseen. Ja mun mielestä tässä on aika hyvin niin kuin sosiaali- ja terveysvaliokunta napannut kiinni siitä, että mistä niin kuin sijaishuollossa ja lapsen sijoittamisesta on kyse. Eli tavallaan se, että tällä sijaishuoltopaikan valinnalla pyritään vähentämään turvattomuutta ja epävarmuutta, samalla niin kuin huomioimaan pysyvien ihmissuhteiden merkitys, koska se on niin kuin lapsille erityisen suuri. Riittävät tukitoimet perhesijoituksessa erityisen tärkeitä, koska perhehoidon lisääntyessä perheisiin saattaa tulla aikaisempaa vaikeammin hoidettavia lapsia.
Ja sitten myöskin niin kuin todetaan siinä valiokunnan lausunnossa, että lastensuojelulain tämä keskeinen lähtökohta on, että raskaimmatkin lastensuojelutoimet nähdään mikäli mahdollista väliaikaisina toimina. Ja tämä niin kuin jo kuvaa sen yhden niin kuin perusjännitteen koko niin kuin lastensuojelu- ja sijaishuoltotyössä, että toisaalta halutaan turvata lapselle ne pysyvät ihmissuhteet, turvallinen kasvuympäristö ja pysyvyys, mutta että samaan aikaan vahvasti velvoitetaan siihen, että toimet on väliaikaisia ja korostetaan sitä perheiden jälleenyhdistämisen tärkeyttä ja tavoitetta. No sitten tästä hallituksen esityksestä perhehoitolaiksi, ja mä en sitä tässä kauheasti käsittele, koska se on varmasti teille kaikille tuttu laki ja tuttu prosessi, mutta että hyvin keskeistä siinä oli tämä niin kuin toimeksiantosuhteisen ja ammatillisen perhehoidon niin kuin sääntelyn selkiyttäminen ja tunnistaminen erilaisiksi perhehoidon muodoiksi. Ja todella niin kuin perhehoidossa tavoitteena turvata lapselle pysyviä ihmissuhteita ja asumisoloja ja huomioiden lapsen etu ja kasvun tuen tärkeys. Ja sitten siinä todella niin kuin todetaan myöskin tämä perhehoidon osuuden lisäämisen tavoite. Ja siihen... nyt meni väärään suuntaan. Noin. Mutta että se, mitä tämän perhehoitolain säätämisen yhteydessä ja sen voimaantulon jälkeen on paljon pohdittu, että perhehoitolaki koskee niin kuin kaikkia ja kaikenikäisten perhehoitoa, että miten me voidaan niin kuin huomioida lastensuojelun perhehoidon erityisyys sitten tavallaan tämän perhehoitolain soveltamisen osalta. Ja siihen sitten sosiaali- ja terveysvaliokunta jälleen otti kantaa tämän niin kuin perheissä hoidettavien lasten enimmäismäärän rajaukseen. Eli tämä enimmäismäärän rajaushan herätti aika paljonkin keskustelua silloin perhehoitolain säätämisen yhteydessä. Ja siitä esitettiin niin kuin näkemyksiä niin kuin puolesta ja vastaan. Eli toiset piti tosi hyvänä sitä, että sitä enimmäismäärää rajattiin. Ja toiset taas piti sitä huonona asiana, jos tämän nyt niin kuin karrikoisen käydyn keskustelun, mutta että siinä yhteydessä sosiaali- ja terveysvaliokunta perusteli tätä lasten niin kuin enimmäismäärän rajausta niin kuin lapsen edulla ja lapsen edun näkökulmalla. Ja tämä on mun mielestä tosi kanssa tärkeä niin kuin näkökulma valiokunnalta, että tavallaan, että miten niin kuin tällä hoidettavien määrällä ja sitten sillä niin kuin voidaan huomioida lapsen edun toteutuminen. Tämä oli niin kuin vuonna 2014 sitten tällainen kannanotto ja sitten tosiaan vuonna 2016 sitten perhehoitoon sijoitettujen sitten tätä määrää, eli niin sanottua mitoitusta sitten muutettiin, eli siinä tuli aika nopeasti muutos sitten sinne toimeksiantosuhteiseen perhehoitoon, tosin siis ilman muuta niillä edellytyksillä, että jos perhekodissa annettavasta hoidosta, kasvatuksesta tai muusta huolenpidosta vastaa vähintään kaksi hoitopaikassa asuvaa henkilöä, joista ainakin toisella on perhehoitolain 6 pykälän ensimmäisessä momentissa ja toisella kolmosmomentissa säädetty kelpoisuus. Ja itse asiassa mun mielestä toi valtakunnallinen mallinnus, mistä Pia puhui, niin siinähän otetaan myöskin kantaa tämän kelpoisuuden määrittelyyn. Eli se tietysti herättää vähän kysymyksiä, että miten nämä kelpoisuudet sitten tässä määritellään. Ja siinähän niin kuin paljon tämän 2016 vuoden uudistuksessa niin kuin kiinnitettiin huomiota nimenomaan niin kuin perhehoitajien aseman parantamiseen ja siihen, että heille olisi niin kuin mahdollisimman paljon tukitoimia saatavilla, työnohjausta ja näitä hyvinvointi- ja terveystarkastuksia ja niin edelleen, jotta he pystyisivät sitten parhaalla mahdollisella tavalla toteuttamaan sitä perhehoitoa. Mutta tietysti kriittisen kysymyksen niin kuin voi esittää myöskin siinä, että kuinka paljon tämä niin kuin lainsäädännön uudistus oli sitten tavallaan myöskin tällaista elinkeinopolitiikka lähtöstä ja vetoista, että tavallaan niin kuin sitä sijoitettujen lasten määrää kasvattamalla niin kuin ajatellaan, että sitten olisi perhehoitajilla niin kuin mahdollisuus olla kotona esimerkiksi 2 perhehoitajaa, että ennemmin kuin mietittäisiin niitä muita ratkaisuja, kuten esimerkiksi niin kuin hoitopalkkioiden korottamista sellaisissa tilanteissa ja niin edelleen. Mutta että tämä oli tosiaan sitten tästä lainsäädännöstä näin lyhykäisyydessään.
Mutta sitten, miten arvioida ylipäänsä muutosta? No jotenkin ajattelen, että näitä perhehoidon muutoksia voisi tarkastella eri tasoisina kysymyksinä, eli tavallaan ihan kansainvälisessä kontekstissa sitten tämä meidän kansallinen toimintaympäristö, mutta sitten tämä perhehoidon järjestäminen ja perhehoidon eri muodot. Eli olemme täällä jo tänään kuulleet, miten Päijät-Hämeessä on perhehoitoa kehitetty ja miten sitä ajatellaan kehitettävän. Ja tavallaan siis tämähän on myöskin yleisesti tiedetty asia, että Suomessa lapset ja perheet eivät ole kaikin osin yhdenvertaisessa asemassa sen suhteen, miten he palveluja saavat ja minkälaista tukea missäkin vaiheessa. Ja sitähän nyt tällä niin kuin sote-muutoksella ja myöskin sitten tällä LAPella yritetään sitten muuttaa tätä tilannetta. No sitten tietysti meillä on siellä perhehoidon kentässä sitten erilaisia toimijoita. Meillä on lapsi, meillä on läheisiä, meillä on perhekodin toimijoita, meillä on ammattilaisia, suuri joukko siellä mukana keskeisessä asemassa, tietenkin lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä. Eli tavallaan näitä muutoksia voisi lähteä analysoimaan kaikilla näillä tasoilla tai sitten tässä mallinnuksessa hahmoteltujen niin kuin näiden monien ulottuvuuksien kautta, joista Pia jo tuossa äsken mainitsikin, eli nämä on jo niin kuin teille vilautettukin ja on varmasti teille tuttu siitä kirjallisesta mallinnuksesta. Mutta että haluan tähän nyt kuitenkin tuoda sitten myöskin tämän ajallisen ulottuvuuden, eli jos niin kun otettaisiin huomioon myöskin tämä historiallinen ulottuvuus, niin tätä priorisointia voisi itse asiassa lähestyä hyvin tuoreenakin ulostulopintana ajallisesti pitkässä kehityskulussa. Eli Suomessa ja meidän kotikutoisia käytäntöjä varhaisvaiheessa on niin kuin perheisiin sijoittamisen muotoja ovat siis ruotukierto ja huutolaissijoitukset ja se, että tämä niin kuin perhe- ja laitoshoidon välinen suhde on herättänyt toimijoissa keskustelua jo aika pitkän aikaa, eli tavallaan se, että mitä tämä nykyinen lastensuojelulain laissa tapahtunut perhehoidon priorisointi oikein kertoo tästä niin kuin pitkästä kaaresta, niin sitä olisi kiinnostavaa tarkastella. Ja haluan tässä viitata Lauri Tarvaisen vuonna 1954 julkaisemaan teokseen Lapsen sosiaalinen huolto. Ja jos hetken käytätte siihen, että luette tämän hänen kirjoituksensa siitä, että miten hän on jäsentänyt tätä perhehoidon ja laitoshoidon välistä suhdetta, niin jonkun verran löytyy sellaisia samankaltaisia ajatusituja sieltä taustalta kuin mitä tämän päivän keskusteluissa. Eli vahvasti nousee siis se, että se huoltomuodon valinta on suoritettava kussakin yksityistapauksessa yksinomaan sen mukaan, mikä huoltomuoto parhaiten tyydyttää lapsen kehitystarpeita. Eli tämä on niinku, tää tavallaan tuo vähän uudenlaisen ulottuvuuden tähän, tämä historiallinen tarkastelu tähän priorisointikysymykseen. Ja toki siis tämä perhehoidon moninaisuus on iso asia, eli tavallaan sen tunnistaminen, että ei ole yhtä tiettyä yhtenäistä perhehoidon toteuttamisen tapaa. Ja tämä toimeksiantosuhteinen perhehoito ja ammatillinen perhehoito, niin jos katsoo sieltä sitten vähän pitemmän niin kuin ajallisen ulottuvuuden kautta, niin kyllähän niin kuin ammatillinen perhehoito, niin sitä voi pitää niin kuin suhteellisen uutena toimintamuotona, että se on kuitenkin tuossa 1990-luvulla tällaisen perinteisen perhe- ja laitoshoidon muotojen väliin sijoittuvana vaihtoehtona sitten syntynyt meille käytännöksi. Eli ei sillä nyt ihan kuitenkaan mahdotonta historiaa sitten tällaisella niin kuin nykymuotoisella ammatillisella perhehoidolla ole. Ja samaan aikaan sitten nämä läheisverkostosijoitukset ja ratkaisut ovat yleistymässä ja entistä enemmän niin kuin tietysti velvoitetaankin työntekijöitä aina arvioimaan se läheisten niin kuin mahdollisuus sitten ryhtyä kantamaan vastuuta lapsesta enemmän. Ja edelleen jotenkin itse mietin sitä, että onkohan meillä vieläkään niin kuin ihan riittävän selkeää kuvaa tästä koko perhehoidon moninaisuudesta ja näistä eri muodoista. Eli vaikka tietoa on kerätty ja sitä on jäsennetty ja muuta, niin mitä me itse asiassa lopulta tiedetään näistä eri muodoista? No sitten haluan vielä nostaa tätä perhehoidon tieto- ja arvopohjaa, eli muutaman sanan sanoa siitäkin. Eli tässä on edellisissä esityksissä jo tullut hyvin vahvasti tämä YK lapsen oikeuksien sopimus ja YK sijaishuollon ohjeet mainittua. Ja sen haluan sanoa tässä, että tavallaan siihen perhehoidon priorisointiin lastensuojelulakiin, niin siihen ajallisesti
liittyy myöskin Suomen edellinen tämä maakohtainen määräaikaisraportointi, eli Suomi sai YK:n lapsen oikeuksien komitealta edelliset loppupäätelmät vuonna 2011, ja niissä loppupäätelmissä oli paljon suosituksia sijaishuoltoa koskien ja mukaan lukien tämä perhehoidon vahvistaminen. Tavallaan se tuli myöskin tällaisena kansainvälisenä palautteena Suomelle, että Suomen pitäisi entistä enemmän kiinnittää huomiota siihen. Tällä hetkellä on menossa vahva kansainvälinen liikehdintä tämän perhehoidon niin kuin priorisoinnin suhteen. En tiedä, kuinka paljon sitä seuraatte, mutta että se on hyvinkin vahvaa, ja tämä deinstitutionalisointikeskustelut tuttuja monista maista ja konkreettiset toimet niin kuin perhehoidon vahvistamisen suhteen. Mutta tässä yhteydessä täytyy sanoa, että tämä deinstitutionalisointikeskustelu ei koske pelkästään sitä, että laitokset ajetaan alas ja lapset sijoitetaan perheisiin, vaan ylipäänsä niin kuin valtioiden velvollisuutta niin kuin kiinnittää huomiota siihen, että ylipäänsä sijaishuollon tarvetta ei syntyisi. Eli tavallaan vahvistaa niitä peruspalveluita kauttaaltaan, eli tavallaan panostaa enemmän sinne ehkäiseviin ja peruspalveluihin. Ja kyllä niin kuin tavallaan niin kuin osana tätä kansainvälistä liikehdintää niin voidaan myöskin ajatella tämä Suomen perhehoidon priorisointi lastensuojelussa niin esimerkiksi tällaisesta toiminnasta. Tietysti tehdään usein kansainvälisiä maavertailuja, eli miltä niin kuin Suomi näyttäytyy muiden maiden joukossa, ja niissä usein sanotaan, että Suomi on lastensuojelussa laitosvaltainen maa, mutta että aina jotenkin näissä kansainvälisissä vertailuissa on syytä niin kuin muistaa niiden vertailujen tekemisen reunaehdot, eli ne ei ole ihan yksi yhteen tuosta noin, vaan helposti tilastoja katsomalla niin kuin tehtävissä. Ja tässä vielä sitten myöskin tästä lapsen oikeuksien sopimuksesta, sen sitovuudesta ja velvoittavuudesta, eli se on osa meidän kansallista lainsäädäntöä, eli se on voimassa meillä ihan samalla tavalla kuin meillä on voimassa sosiaalihuoltolaki ja lastensuojelulaki ja perhehoitolaki. Ja sitä tässä jotenkin haastaisin miettimäänkin, että miten niin kuin perhehoidossa tunnetaan sopimuksen velvoitteet, että uskallan väittää, että varmasti nykyään jo aika hyvinkin, koska tästä niin kuin puhutaan nykyään paljon enemmän kuin aikaisemmin. Mutta että meidän tässä kansallisessa toimintaympäristössä on tietysti tämä niin kuin poliittis-hallinnollinen ulottuvuus ja tämä niin kuin historiallisesti jättiläismäinen uudistus menossa. Ja jotenkin se ei voi olla tuomatta niin kuin omaa ulottuvuuttaan tähän niin kuin koko niin kuin lastensuojelun ja sijaishuollon tarkasteluun. Ja se, että on esitetty, että sijaishuolto on ylipäänsä asemoitumassa erityispalveluksi, jonne pääsyn kynnys kasvaa, niin tämä on asia, mitä mun mielestä tulisi kansallisesti, alueellisesti ja paikallisesti niin kuin seurata tosi tarkkaan, että miten tämä tavallaan nyt sitten näissä tulevissa rakenteissa niin kuin, tulee muodostumaan. Ja sitten on tietysti tämä taloustuloksellisuus ja tehokkuustavoitteet. Vaikuttavuutta odotetaan entistä enemmän ja se vaan on tätä päivää, että näin on. Ja nämä periaatteet niin kuin ohjaa vahvasti meidän toimintaa. Ja Tarja Pösö on osuvasti vuonna 2013 kysynyt, että ymmärretäänkö me sijaishuolto niin kuin kotina vai palveluna. Eli se tuo niin kuin tavallaan vähän ideologisesti erilaisen ulottuvuuden siihen, että ajatellaanko me, että me tästä hankitaan nyt palvelua lapselle vai etsitäänkö me kotia lapselle. Sitten yleisesti on tiedossa tämäkin sosiaalityöntekijöiden ja sijaishuoltopaikkojen vaihtuvuus ja pilkotut prosessit. Valvonnasta tuossa Pia jo puhukin ja näiden oikeusturvakeinojen riittämättömyydestä. Ja jotenkin tämä huostaanoton väliaikaisuuden merkitykset eri toimijoille ja käytännöille ja tällaisen yhteiskunnallisen vanhemmuustehtävän hoitamiselle, niin on sellainen asia, josta meidän mun mielestä tulisi niin kuin kyetä keskustelemaan paljon enemmän, mitä me tällä hetkellä tehdään. Siis mä puhun nyt kansallisella tasolla. Eli samalla kun me tunnistetaan, että nämä toistuvien huostaanottojen katkoksellisten lapsuuksien haitat ovat olemassa ja sitten toisaalta niin kun tutkimustieto ei välttämättä tunnista sitten ajatusta huostaanoton väliaikaisuudesta, kuten esimerkiksi siinä Tuija Erosen 5 vuotta huostaanotossa tutkimuksessa kävi ilmi. Ja peräänkuuluttaisin tätä tällaista niin kun pysyvyyskeskustelua, mitä kansainvälisesti käydään huomattavasti paljon enemmän kuin mitä meillä.
Ja tosiaan sellainen huostaanotto-niminen kirja julkaistiin viime vuonna, ja siinä Tarja Pösö kysyy, että, tai niin kuin jotenkin asettaa tämän kysymyksen niin, että toisaalta meillä on äärimmäisen vahva usko siihen, että ihminen muuttuu ja ihminen voi muuttua ja ihmiselle pitää antaa mahdollisuus muuttua. Mutta samaan aikaan, mikä on lapsen oikeus pysyvyyteen, pysyvään suojeluun ja ihmissuhteisiin. Ja mun mielestä tämä on sellainen keskustelu, että et en tiedä, miten näissä maakunnallisissa hankkeissa tähän nyt otetaan kantaa sitten kehittämistyön osana, mutta että tämä on iso kysymys. Tämän julkisen vallan vastuun mä tästä ohitan, koska Pia nosti tämän omassa esityksessään esiin. Mutta että sitten tämä lapsikohtainen kokemustieto on ehkä sellainen muutos, mitä ajattelen, että on entisestään vahvistunut sen perhehoidon priorisoinnin jälkeen. Tämä nyt ei sinällään ole ihan yhteydessä siihen niin kuin priorisointiin ansi, mutta että jotenkin ajatus siitä, että on tärkeää kuulla, mitä lapsilla ja nuorilla on sanottavanaan. Ja tietysti tämä kaltoinkohtelun historiaselvitys tuo tähän entistä enemmän painetta. Sehän teki näkyväksi sen, että kaltoinkohtelu on tapahtunut kaikissa sijaishuoltomuodoissa. Ja valitettavasti tiedämme myöskin sen, että tämä kaltoinkohtelu ei ole vain menneen ajan ongelma, vaan sitä tapahtuu nykyäänkin. Ja miten niin kuin jotenkin meillä olisi rohkeutta ja kykyä arvioida kriittisesti myöskin näitä perhehoidon kipukohtia, on iso kysymys. No sitten tässä on, haluan tästä diasta vielä mainita tuon lopussa olevan tämän eduskunnan oikeusasiamiehen nettilinkin, eli siellä on perustettu nämä lapsille ja nuorille omat sivut, eli käykää katsomassa, jos ette vielä ole tutustuneet, ja välittäkää tietoa sitten tästä yhteistyökumppaneille ja ennen kaikkea lapsille ja nuorille, eli heillä on sitä kautta mahdollisuus nykyään sitten tehdä kantelu eduskunnan oikeusasiamiehelle suoraan. Ja tästä vielä tästä kaltoinkohtelun historiaselvityksestä, siis se, että tutkijathan totesi siinä, että nämä ongelmat sijoitusperheessä niin kuin nousi jopa niin kuin yllättävässä määrin esiin. Eli tavallaan se, että se sijoitus sukulaisperheeseen ei ole välttämättä tuonut turvaan. Ja sitten nämä heidän haastattelemat henkilöt ovat kokeneet epätasa-arvoa suhteessa sijoitusperheen muihin jäseniin. Ja tämä on myöskin sellainen viesti, mitä mun mielestä tänä päivänä joudutaan niin kuin pohtimaan, että miten esimerkiksi perhehoitajien vapaajärjestelyt, että lähteekö vapaille mukaan perheen biologiset lapset ja sijaislapset sitten siirtyvät johonkin toiseen paikkaan perhehoitajien ja biologisten lasten vapaan ajaksi, ja miten tavallaan nämä äärimmäisen vaikeat kysymykset ratkaistaan. Ja täällä on tosiaan nämä historiaselvityksen suositukset, mutta nämä menen tässä ohi. Mutta että niin kuin lapsikohtaisen tiedon, kokemustiedon lisäksi myös enemmän tietoa on saatu läheisiltä ja syntymävanhemmilta ja myöskin sijaisvanhemmilta. Se on äärimmäisen tärkeää, että myös heidän kokemuksiaan kuullaan ja selvitetään. Mutta että tässä Eija Kallio aikaisemmassa puheenvuorossa viittasikin vähän siihen, että ei hinnalla millä hyvänsä. Niin tässä on joitakin viestejä Lastensuojelun keskusliittoon kentältä kantautuneena. Eli tavallaan sitä perhehoidon priorisointia lähdettiin joissakin paikoissa tulkitsemaan vähän siihen suuntaan, että lähdetään niin kuin kokeilemaan aiempaa matalammalla kynnyksellä ja vähän niin kuin varmuuden vuoksi, että sitten on ainakin koitettu se vaihtoehto. No sehän ei ollut tietenkään lainsäätäjän tarkoitus, mutta en ole mistään löytänyt sellaista empiiristä evidenssiä, että kuinka yleistä tämän tyyppinen toiminta oli. Ja siis todella sitten tämä niin kuin entistä vaativampaa tukea tarvitsevien lasten sijoittaminen perhehoitoon, niin sitä kuulee aika lailla jatkuvasti. No sitten nämä ennalta suunnittelemattomat purkautumiset, ainakin Helsingin kaupungissa näitä on aika systemaattisesti seurattu jo, oliko vuodesta 2006 lähtien, ja sieltä löytyy monia tekijöitä, eli ei yhtä yhtenäistä selittäjää, mutta että monia tekijöitä. Ja mitä nämä tällaiset purkautumiset sitten tarkoittaa lastensuojelun sosiaalityölle ja muulle sijaishuoltotyölle? Mutta jotenkin tuntuu siltä ainakin, että tästä niinku matchingista, eli tästä sijaishuoltopaikan valinnasta niinku puhutaan enemmän kuin aikaisemmin. Ehkä sitä puhetta on käyty niinku jotenkin käytännön kentällä ilman muuta, mutta nyt siitä on tullut jotenkin sellainen niinku kansallisesti tunnistettu vaihe myöskin ja niinku tärkeäksi vaiheeksi tunnistettu vaihe. Ja se, että mitä todella ne tarpeet on ennen sijoitusta ja sitten mitä on ne sijoituksen aikana syntyvät tarpeet, niin tavallaan näistä toivoisi jatkossakin keskustelua.
ja millaisia käytäntöjä tällä hetkellä sitten eri puolilla Suomea on, niin niistähän me kuulemme näissä LAPE-kehittämispäivissä. No sitten alan päätellä tähän Hyvä perhehoito-työryhmän raporttiin, ja siihen raporttiin jätettiin täydentävä lausunto, ja siinä todettiin muun muassa se, että tämän kansainvälisestikin ainutlaatuisen perhehoidon käsitteen määrittely on edelleen epäselvä, ja siihen toivotaan niin kuin selvyyttä entisestään, ja kenttä kaipaa toimeenpanon tueksi muutakin kuin lakitekstin toistamista, ja mä jotenkin ajattelen, että tämä niin kuin perhehoidon mallin raportti on äärimmäisen oiva avaus siihen suuntaan, että siitä saa kättä pidempää, ei pelkästään lakitekstin toistamista. Ja Pia tämän teille jo tuossa kattavasti esittelikin. Ja sitten tähän esityksen loppuun olen laittanut myöskin tästä niin kuin valvonnan nykytilasta tämän kuvio, mikä löytyy siitä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan mallinnusraportista, ja sitten myöskin tämä sijaishuollon toteuttamista tulevaisuudessa koskevan luonnoksen, eli tavallaan tämä konkretisoi jotenkin niin kuin sen, että tämä toimeksiantosuhteinen perhehoito on aika lailla eri tavalla ohjattua ja valvottua konkreettisesti kuin sitten luvanvarainen sijaishuoltotoiminta. Ja tosiaan tässä kuultiinkin jo sitten ehdotuksia tämän valvonnan kehittämiseksi, ja niitä varmasti täällä sitten mietitte ihan konkreettisestikin, ja todella siinä työssä ajatellaan, että tällainen niin kuin lapsikeskeinen ja lapsen oikeusperustainen valvonta olisi se, mihin meidän tulisi sitten tähdätä. Mutta että tässä nyt jotain muutostendenssejä kuvasin, mutta että tavallaan näiden niin kuin muutosten jäljittämisessä ja naulaamisessa on syytä olla tarkkana, että sen takia halusin sen 54 vuoden tekstin nostaa esiin, että tavallaan se, että mistä minkälaiset juuret milläkin muutoksella on, niin niiden kanssa täytyy tietenkin olla tarkkana. Ja kyllä mä tämän priorisoinnin näen vahvasti osana tätä kansallista niin kuin perhehoidon vahvistamistrategiaa. Sille on vahva poliittinen tuki. Sille on niin kuin se, että se on inhimillisesti, niin kuin sitä perustellaan inhimillisillä tekijöillä, mutta että myöskin sitten vahvasti tällä kustannustehokkuudella, ja jotenkin tietysti soisin, että se on kuitenkin se inhimillinen tekijä ja tämä inhimillinen hinta ja lapsen edun punninta, mikä sitä priorisointia sitten ohjaa siellä käytännön työssä. Ja jotenkin se, että ei ole vaan pelkästään perhehoidon muutoksessa, että tavallaan kun analysoidaan perhehoidon muutosta, niin silloin täytyy ottaa verrokkipintoja, että mihin se on muuttumassa. Eli toki niin kuin tätä sijaishuollon kenttää kokonaisuutena, ja siellä on menossa kyllä niin kuin moneen suuntaan ja osittain niin kuin keskenäänkin ristivedossa olevia kehityskulkuja, ja niiden seuraaminen niin kuin kansallisesti ja alueellisesti ja yksilöllisesti olisi äärimmäisen tärkeää. Ja sitten jotenkin toivon sitä, että meillä olisi niin kuin valmiutta ja halukkuutta tarkastella näitä sijaishuollon ja perhehoidon kriittisiäkin pisteitä, vaikka se välillä vähän haastavaa onkin. No niin, kiitos teidän ajasta, ja sitten toivotan kaikille yhteiskehittämisintoa oikein paljon.